Se on Vespa tässä, morjes. Jatketaan tätä Amitähti ja lapsikirjaa. Viimeksi oli luku 10, planeettojen välinen veljeys, ja mennään sitten lukuun 11, pinnan alla. Eli nämä seikkailee vieläkin täällä planeetalla. Onko nämä nyt siellä Ofrilla vai menikö nämä ainakin muualle? Mutta täällä oli kuitenkin, ja puhuttiin Siriuksen hiekkarannoista ja muista ja näistä planeettojen välistä veljeystä. Joo, mennään tästä, eli luku 11, pinnan alla. Lähestymme suurta järveä. Purjeveneet ja moottoriveneet liikkuvat järvellä ja rannalla loikoli ihmisiä auringossa. Olisin halunnut sukeltaa kirkkaaseen veteen. Eli oliko se nyt mennyt sitten maapallolle takaisin? No joka tapauksessa, ne lähestyy järveä, missä on purjeveneitä ja moottoriveneitä. Olisin halunnut sukeltaa kirkkaaseen veteen. Ei käy. Tiedän, virukset. Aivan. Rannalla oli veneitä varten laituri ja ihmiset saattoivat vapaasti ottaa siitä minkä tahansa kulkuneuvon soutuveneestä loisteliaisen huvipurteen. Joo, eli siis nämä on toisella planeetalla, kun nämä puhuu viruksista, että se ei ole se planeetta ennen kuin sovellus sen tälle petelle, niin sen takia se ei saanut mennä ulos. Mutta siellä oli tämmöisiä veneitä kuitenkin. Joo, eli ne menee vieläkin täällä, että kaikki on niin kuin vapaata ja yhteistä, holistinen järjestelmä. Eli siellä rannalla oli veneitä varten laituri ja ihmiset saattoi vapaasti ottaa siitä minkä tahansa kulkuneuvon soutuveneestä loistilaiseen huvipurteen. Joukossa oli myös erikokoisia läpinäkyviä sukelluspalloja, polkuveneitä ja muita sukellus- ja uimavarusteita. Kuka tahansa voi siis ottaa mitä tahansa. Aivan varmasti. Kaikki huolat varmaankin tuollaisen loistokkaan huvipurren. Ei suinkaan. Monista on hauskaa soudella, sillä he haluavat liikkua pikkuveneellä ja tuntea veden läheisyynä. Samalla he saavat liikuntaa. Eikä siinä ole järkeä, jos on semmoisia isoja huvipursia, mihin mahtuu joku 200 ihmistä, että menee yksin ajelemaan sellaisella tai pienellä kaveriporukalla. Ei se järkeä ottaa niin iso silloin käyttöön. Mutta tämä on just se niin kuin ajattelutapa, että jos kaikki olisi ilmaista ja muuta, niin kaikki menisi jollain, kaikki käyttäisi kultakuroja ja muuta. Mutta ei se mene ihan sillä. Näin se on. Miksi täällä on niin paljon huvituksia tarjolla? Onko nyt sunnuntai? Täällä jokainen päivä on sunnuntai, Ami kertoi hilpeänä. Jotkut ihmiset ottivat sukelluslaitteet ja sukeltelivat ryhmässä. Toiset harrastivat riippuliitoa. Myös vesihiihtoon oli mahdollisuudet tarjolla. Mitä he tekevät veden alla? Katselevat ympärilleen, oppivat ja nauttivat elämästä. Haluaisitko mennä sinne? Mutta sanoit, etten voi lähteä aluksesta. Ami ohjasi aluksemme kohti vettä ja niin me sukelsimme syvyyksiin. Vedenalainen maailma oli hyvin kaunis. Ihmisiä ja sukellusveneitä liikkui vedenpinnan alapuolella. Suurin osa liikkui läpinäkyvässä sukelluspallossa. Aivan aluksen vieressä oli lapsi, jolla oli sukelluslasit ja pieni happisäiliö. Nähdessään meidät hän painoi naamarinsa aluksemme ikkuna vasten. Ami nauroi. Tuskin olisin itse yhtä luottavaisena lähestynyt venelaista ufoa, jos olisin törmännyt sellaiseen sukellusretkellä omassa maailmassamme. Järven pohjalla oli valtaisen läpinäkyvä kupoli. Sen suojassa oli ravintola pienine pöytineen, orkestreineen ja tanssilattioineen. Ihmiset tanssivat yhdessä reipasta ja iloista tanssia. Jotkut istuivat pöydissä käsiään taputtaen ja heillä oli edessään jäätelöä tai jotakin juomaa korkeassa lasissa. Eikö täälläkään tarvitse maksaa? Mistään ei makseta, Pete. Näyttää siltä, että ihmiset huvittelevat enemmän kuin tekevät työtä. Pitää paikkansa. Työtä, niin kuin te käsitätte, on melko vähän. Tietokoneet hoitavat suurin osan tehtävistä täällä. Tämähän on ihanampi paikka kuin taivas. Mehän olemme taivassa. Hetki hetkeltä oivalsin selkeämmin, kuinka ihanaa varmasti oli asua tällaisessa maailmassa. Tämä pitää ansaita, Ami sanoi. Liikuimme yhä hitaasti pitkin järven pohjaa ja näimme ihmeellisiä kaloja ja kasveja. Eriväristen levien ja korallien keskeltä nousi esiin pyramideja. Eikö täällä ole haikaloja? Ei haikaloja, ei käärmeitä, ei hämähäkkejä, ei viljaelämejä tai mitään vaarallisia tai myrkyllisiä eläimiä. Sillä tämä on kehittynyt planeetta.
Kun planeetta kehittyy, sieltä häviävät lajit, jotka olivat vielä hyvin etäällä rakkaudesta. Ne jäävät niihin maailmoihin, joihin ne kuuluvatkin. Mitä kalat täällä syövät? Samaa mitä lehmät ja hevoset teidän maailmassanne. Ruohoa. Kehittyneessä maailmassa kukaan ei tapa eläkseen, eivät ihmiset eivätkä elävät. Mikään eläin ei syö toisia eläimiä. Ette siis syö lihaa. Mitä oikein kuvittelet? Tarkoituksena ei ollut sanoa mitään loukkaavaa ja Ami vastasinkin sopivasti. Tietenkään emme syö lihaa. On suunnatonta typeryttä tappaa viattomia kananpoikia, possoja tai vasikoita. Hän kuvaili asian niin, että lihansyönti alkoi minustakin tuntua vastenmieliseltä. Päätin, etten enää söisi lihaa. Ruoasta puheen ollen sanoin tuntien, kuinka kurivan tyhjä vatsani oli. Onko sinulla nälkä? Hirveä nälkä. Löytyisikö täältä jotain avaruusruokaa? Kyllä vain, katsohan taaksesi. Hän osoitti kaappia tuoliemme takana. Avasin sen ja sisällä näytti olevan pieni retkikeittiö, jossa oli lukuisia omituisin etiketein merkittyjä puisia säiliöitä, tai ne näyttivät puisilta. Tuo suurin säiliö tänne. Säiliö tuntui olevan ilmatiivisesti suljettua, enkä osannut tavata sitä. Ami seurasi hämmentyneitä yrityksiäni. Paina punaista nappulaa. Nostin kanne varovasti, sisällä läpikuultavia hedelmiä, jotka muistuttivat pähkinöitä. Mitä nämä ovat? Maistahan niitä. Otin yhden käteni, se oli pehmeä kuin sieni ja lipansi sitä kielen kärälläni. Maku oli makeahko. Syö pois, ei se ole myrkkyä, Ami tarkkaili liikkeitäni. Anna minullekin yksi. Oisin säiliön hänelle ja hän otti yhden hedelmistä, pani sen suuhunsa ja söi nautiskellen. Purasin pienen palan kädessäni olevasta hedelmästä ja maistelin sitä varovasti. Maku muistutti maniokkia tai pähkinää, se oli hyvin hieno ja pidin siitä. Söin edelleen varmempana ja toinen suupala maistui jo herkulliselta. Nämähän ovat maukkaita. Älä syö enempää kuin pari kolme, sillä niissä on hyvin runsaasti proteiinia. Mitä ne oikein ovat? Ami nauroi. Se on eräänlaista hunajaa, jota saadaan mehiläisistä muistuttavista eläimestä. Nämä ovat hyviä. Saanko vielä muutaman isoäidillekin? Tietysti, mutta vain isoäidillesi. Äläkä näytä niitä kenellekään muulle. Lupaatko myös, että syötte kaikki, ettekä tää yhtään talteen? Lupaan. Herkullista. Minun mielestäni jotkut maanhedelmät ovat kyllä parempia. Mitkä hedelmät? Luumut tai aprikoosit. Ovatko ne lempihedelmiäsi? Minun planeetalla niitä arvostetaan kovasti. Olemme yrittäneet sopeuttaa niitä maaperäämme, mutta emme saa niihin samaa makua. Ufaja oli kuuseen maa luumuviljelmien lähistöllä, Ami kiersi. Varastetteko luumia? Kysyi hämmästyneenä. Varastaa. Mitä se tarkoittaa? Ottaa sellaista, mikä kuuluu jollekin toiselle. Ai niin, taas sitä kuulumista. Luultavasti emme voi mitään planeetoillamme vallitseville pahoille tavoille. Viemme yleensä 5-10 luumua, hän nauroi. Minua huvitti, vaikka en hyväksynytkään heidän tekoaan. Varastaminen on varastamista, veipä sitten yhden helmän tai miljoonan edestä rahaa, sanoin ajatuksissani ääneen. Miksi ihmeessä maassa ei anneta ihmisten ottaa maksamatta sitä, mitä hän tarvitsee, hän kysyy. Oletko hullu? Eihän kukaan vitsisi tehdä töitä, jos siitä ei saisi palkkaa. Sitten niillä ihmisillä ei ole rakkautta, vain itsekkyyttä. He eivät kykene antamaan, elleivät saa vastavuoroisesti takaisin. Amilla oli aivan erityinen taito sanoa ankaria asioita lempeästi. Yritin kuvitella itseni luumuviljelmän omistajaksi. Ihmiset tulisivat viemään hedelmiäni maksamatta niistä. Joku varas voisi käyttämään hyväkseen ja viedä koko satoni kuorma-autolla. Haluaisin estää sen, mutta hän vain ajasi pois täyden lastinsa kanssa pilkata minua. Eikö sinulla ole rakkautta? Oletpa itsekäs. Oh, millaista epäluuloisuutta, Ami sanoi poimien mielikuvani. Hän katsoi minun osani. Kehittyneessä maailmassa kukaan ei käytä toistaan hyväkseen. Mitä se mies tekisi sillä hedelmälastillaan? Myysi sen tietenkin. Mitään ei myydä, sillä rahaa ei käytetä. Hymyilin itsekin, sillä muistin, ettei kehittyneessä maailmassa ole rahaa. Hyvä on. Miksi minä kuitenkaan tekisin töitä korvauksetta? Jos sinussa on rakkautta, olet onnellinen voidessasi palvella muita, ja niin silloin on myös oikeus antaa muiden palvella sinua. Voit mennä naapurisi luo ja ottaa hänen sadostaan tarvitsevasi määrän. Maitomieheltä saat maitoa, leipurilta leipää ja niin edelleen. Sen sijaan, että asiat tehdään erillään ja epäorganisoidusti, yhteiskunta järjestäytyy ja kerää tuotteet jakelukeskuksiin sen sijaan, että työskentelette itse, käyttäisitte tekniikkaa hyväksenne.
Kukaan ei tekisi mitään. Aina on jotakin tehtävää. Pitää valvoa koneita ja kehittää parempia koneita, pitää auttaa niitä, jotka tarvitsevat apua, kehittää maailmaa ja itseään täydellisemmäksi ja nauttia vapaa-ajasta. Aina olisi kuitenkin ihmisiä, jotka haluaisivat hyötyä muista. Sellaisten ihmisten kehitystaso on hyvin alhainen, alle 400 rakkausyksikköä. Heissä on paljon itsekkyyttä ja vähän rakkautta. Sellainen ihminen luulee olevansa ovela ja älykäs, mutta onkin itse asiassa itsekäs ja tyhmä. Niin alhaisella tasolla olevalla ihmisellä ei ole pääsyä sivistyneeseen maailmaan eikä meidän maailmassamme sellaisia ihmisiä olekaan. Valinnanvapautta työn ja huvin välillä pidetään suurena etuoikeutena. Näet täällä, kuinka monet ihmiset pitävät hauskaa. Suurin osa ihmistä työskentelee kuitenkin laboratorioissa, yliopistoissa, kaikissa noissa näkevissäsi pyramideissa. Heitä on myös palvelutehtävissä auttamassa kehittymättömiä planeettoja. Elämässä on tarkoitus olla onnellinen. Elämässä pitää nauttia. Suurimman onnen saa kuitenkin muiden palvelemisesta. Kuinka monta tuntia päivässä he työskentelevät? Se riippuu työn laadusta. Jos se on mukavaa, he työskentelevät täyden päivän niin kuin minäkin nyt. Se on kuitenkin suunnaton etuoikeus. Oletko sinä nyt töissä? Mitä sinä teet? Minusta me vain ajelemme sinne tänne, Ami vastasi lempeästi. Olen tavallaan opettaja tai viestintuoja. Ne ovat jokseenkin sama asia. Minusta ne eivät ole olleet lainkaan sama asia. Juuri silloin näin kahden nuorukaisen avaamaan voimalla verenlaisen pyramidin ikkunoita. He puhdistavat ikkunaruutoja, Ami sanoi. Mutta sinun mielikuvituksesi on täynnä rikollisia ajatuksia, katsoin Amian olona. Millaisia poliisit ovat täällä? Poliiseja, mihin heitä tarvitaan? Vartioimaan estämään pahoja ihmisiä. Mitä pahoja ihmisiä? Eikö täällä ole pahoja ihmisiä? No, eihän kukaan ole täydellinen, mutta 700 rakkausyksikköä, oikeaa tietoa ja hyviä virikkeitä sopivassa yhteiskuntajärjestelmässä auttaa ihmisiä pääsemään ajattelemattomuudesta ja pahuudesta. Siksi poliisia ei tarvita. Uskomatonta. Ei oikeastaan. Sen sijaan on uskomatonta, että teidän maailmassanne ihmiset tappavat toisiaan. Olet oikeassa. Tuntuukin mahdottomalta, että me maassa koskaan oppisimme elämään, kuten te täällä. Meiltä puuttuu rakkautta. Minä itsekin ihan joitain ihmisiä. Tarkoitan äärästä koulutoverianne, joka on aina niin tosissaan. Kun innostun jostakin tai pelleilen, hän tarvitsee vain katsoa minua ja intoni lopahtaa. Eräs toinen luokkatoverin pitää itseään pyhimyksenä. Hän väittää, että neitsyt Mare ilmestyi hänelle ja kertoi hänen pääsevänsä taivaaseen. Hän syyttää aina meitä muita pahanteosta, toisten kustannuksella pilailusta ja siitä, että käymme liian harvoin kirkossa. En pidä hänestä. En minäkään pidä oman maailmani tai minkään maailman kaikista ihmisistä, Ami sanoi hyvän tahtoisesti. Mutta en sunkaan aio tehdä heille pahaa vain siksi, etten pidä heistä. Oletko tosissasi? Onko sinussakin vikoja? Luulin sinua täydelliseksi. En minäkään tahdo vahingoittaa niitä typeryksiä, mutta ei kai minun ole pakko elää heidän kanssaan. Jotkut sielut vetävät toisiaan puolensa, toiset taas eivät. Kehittyneessä maailmassa ne, jotka eivät vedä toisiaan puolensa, eivät kuitenkaan vihaa toisiaan. Pitkäaikaista yhdessäoloa vaativiin palvelutehtäviin valitaan samanhenkiset ihmiset. Sitten kun kehitystaso on yli 1500 yksikköä, rakastat kaikkia. Sillä saralla olisi syytä edistyä enemmän, mutta meiltä ei vaadita niin paljon vielä. Eikö meidän maan ihmisten tarvitsekaan olla täydellisiä? Kysymykseni huvitti Amia suunnattomasti. Maan ihmisetkö täydellisiä? Tiedätkö, mikä on täydellinen olento? Sellainen, joka on Jumalan kaltainen. Täsmälleen, entä kuka voisi olla sellainen? En ainakaan minä. Enkä minä, sanoin. Taas tyypillistä maan ajattelua. Tapatte, kidutatte ja petätte toisianne armotta. Annatte materian orjuttaa itsenne ja silti vaaditte täydellisyyttä. Laskisitte vain aseenne ja eläisitte rauhassa kuin yhtenä perheenä. Siitä ei tarvita täydellisyyttä, ainoastaan halu olla vahingoittamatta muita. Se on paljon helpommin saavutettava päämäärä kuin täydellisyys. Tarvitaan vain sormien napsautus ja maailmanne olisi sopusoinnussa. Mutta pidätte sitä hulluutena, utopiana ja mahdottomuutena. Ja täydellisyyttä mahdollisena. Teette hyvin vähän koko ihmiskunnan hyväksi ja etsitte pieniä virheitä muista ja itsestänne. Entä jos vetäydymme vuorille etsimään Jumalaa? Kouluissakin kerrotaan sellaisista ihmisistä. Luuletko Jumalan olevan sinun tyytyväinen, jos joku hukkuu jokeen sinun rukollisessa rannalla tekemättä mitään hukkuvan avuksi, Ami kysyi. En tiedä, ehkä rukokseni miellyttää häntä. Mikä olikaan maailmankaikkeuden peruslaki? Rakkaus.
Miten rukoileminen välittämättä hukkuvasta veljestäsi ilmentäisi enemmän rakkautta kuin yritys pelastaa hänen henkensä? En tiedä, ehkä rakastan Jumalaa rukouksessani. Selitän asian toisin. Sinulla on kaksi lasta, josta toinen on hukkumaisillaan jokeen, kun toinen omistautuu palvomaan sinun kuvasi eikä tee mitään veljensä pelastamiseksi. Olisitko häneen tyytyväinen? En tietenkään. Toivoisin tietysti hänen pelastavan veljensä, mutta Jumala ei ehkä ole niin kuin minä. Eikö? Luuletko, että Jumala on turhamainen ja kiinnostunut olemaan ainoastaan palvonnan kohteena välittämättä hiukkaakaan muiden lasten kohtalosta? Jos sinä, joka olet epätäydellinen, suhtautuisit palvontaan, kuten sanoit, kuinka voisi hän, joka on täydellinen, olla huonompi kuin sinä? En ajatellut asiaa sillä tavoin. Jumala pitää enemmän epäuskovaisesta, joka auttaa veljään, kuin uskovaisesta, joka on välinpitämätön maailman hädälle, kiinnostunut vain kuvitteellisesta pelastuksesta ja henkilökohtaisesta täydellisyydestä. Ami, kuinka sinä tiedät noin paljon Jumalasta? Jumala on rakkaus, ja sen vuoksi se, joka kokee rakkauden ja haluaa olla vain hyödyksi, kokee myös Jumalan. Mikä sinun uskontosi on? Ei minulla ole uskontoa, tai ehkä se on, en tiedä, sillä koko kehittyneessä maailmankaikkeudessa aina uskonto, universaali uskonto syntyy siitä, että elää rakkaudessa. Ja rakkaus on Jumala. Sen lisäksi meillä ei ole muita järjestelmiä tai uskomuksia. Paitsi yksi, sanoin. Mikä se on, Pete? No se, että rakkaus on maailmankaikkeuden peruslaki. Meille se ei ole uskomus, vaan tieteellisesti ja henkisesti todistettu laki. Tiede ja henkisyys ovat lähes sama asia, ne kohtavat rakkaudessa. Kuvittelin, että se on... Taikauskoako, Ami kysyi. No jotain sellaista tai ikään kuin hyvä aikomus. Olet jälleen erehtynyt. Mennäänpä katsomaan eräitä hyvin mielenkiintoisia ihmisiä. Okei, sitten jatkuu osassa 12 uusi aikakausi. Aika mielenkiintoista keskustelua tosiaan siitä maailmankaikkeinen, tuli taas maailmankaikkeinen tämä peruslaki tässä puheeksi, että se on rakkaus ja Jumala on rakkaus ja puhutaan just tässä aika hyvin, oli niin kuin näillä uskovaisille, että Jumala tykkää enemmän ihmisestä, joka ei usko Jumalaan, mutta tekee hyviä tekoja kuin ihmistä, joka uskoo Jumalaan ja rukoilee Jumalaan, mutta ei niin kuin tee hyviä tekoja. Eli ne teot on tärkeämpiä, se miten se ilmentää itseään, eli linjautuu siihen rakkaudelle. Ja tässä hyvin myös puhuttiin siitä, että kyllähän nämäkin toiset lajit ja muuta, niin ne uskoo Jumalaan, mutta ne näkee, että se on rakkaus ja se on kaikkeus. Eli se on vähän sama kuin yhden lajissa ja miten mä näen, on se, että Jumala on tämä kaikki, mitä on, ja se on rakkaus. Me ollaan vaan niin kuin irrottauduttu vähän Jumalasta, koska meillä on tultu kokea tätä maapallon 3D-elämää. Mutta se on tarkoitus matkalla on myös löytää uudestaan se rakkaus ja se taajuus ja se ykseys niin sanotusti. Mutta joo, tämä jatkuu osassa 12. Kiitos, että katsotte videon. Mä teen ehkä sitten taas ensi viikolla, jos on kiireitä, niin 2 viikon päästä. Mutta koitan pyrkiä ensi viikolla taas tekemään, ettei mene kauhean pitkäksi. Ei näitä hirveän montaa ole sitten enää, että kummat näitä mahtuu olla. Toi on... Joo, 12 on seuraava, sitten on vielä pari, eli 14 on yhteensä näitä. Nähdään seuraavalla osalla, jos tämmöiset jutut kiinnostaa ja muut avaruusjutut, niin mun kanavalta löytyy paljon videoita, niin voi tilata kanavan. Ja Suomen Galaktisen liittoonkin saa liittyä jäseneksi, jos ne hommat kiinnostaa. Siellä on nimittäin nyt 50% alennus koodilla Magister50, kun menee sinne täyttää jäsenlomakkeen, niin täyttää sinne Magister50. Ei ole pitkä aika ollut mitään alennuksia, nyt on hyvä mahdollisuus saada puoleen hintaan Suomen Galaktisen vuosijäsenyys siihen, kun kaikki on. E-kirja, e-lehti muodossa olevat jäsenlehdet, jäsenkortit ja muut edut kuuluu siihen. Siellä on paljon mielenkiintoista. Käykää tsiikaa siellä. Videolla on linkit, kuten tiedätte, suomengalaktinenliitto.net ja niin edespäin. Tähän tulevilla videoilla nauttikaa elämästä. Vespa sanoo morjens.